Taas näköjään sama juttu, että jos oikeasti yrittää jotakin soittaa, niin siitä ei tule yhtään mitään. Et parempi kuin ei yritä mitään, vaan leikitään vähän se taas legendaa. Leikitäänpä vähän jotakin legendaa, niin se voi mennä paljon paremmin. Mitäs täältä löytyisi? Mitä täältä löytyy? Mennä vaikeeksi. Kun se menee vaikeeksi, niin sitten se menee vaikeeksi. Ainakaan. Nyt taas tuolla rauhassa. Ihan rauhassa, joo. Ei mene hyvin sekä.